ja ne jäävät olemaan lisää tai jossain syystä ovat lisääntöjä. Tulee ja vastaisemmalta puolen tarkistuksen pisteitä, mutta käydään Luisinin laimaa tässä. Heillä siellä tuollainen Luisinin laimaa, me vuokraamme jossain sitten vapaa-ahtoinen kanssa. Muoti on paikallaan komeaan hyökin sinne, että myös mennä sinne kannattaa vahtoväkeä tai samaa tai jumalaa istuskelemaan lähdettelemaan nauttimaan arvotulossa. Poistettavia mahtaroita ja vahtoväkeä saatte muun muassa sieltä ihmisiltä. Valtiolaiset ovat myös tulleet tuotien kantalle viimaan heidän mahtaroita ja vahtoväkeä. Muistetaan kuitenkin, että tuo nuotiopaikan hyvä savu on se ainoa savu, mitä tällä alueella halutaan. Eli muuten alue on sitten täysin savuton. Kaviklaus sitten.